No niin, tässä ollaan Teikan Circle K-asemalla menossa sudrava pesuun ja sitten erikoisvaha tämmönen lysti. Kustaanasi tänään 14.40 tähän sisältyy sitten vaha myös. Eli tämä on Riiassa tässä Tallinnantien varressa. Tallinnantien varressa. Ei ole kaukana keskusta enää, mutta tosiaan jos Suomea on lähdössä tai sieltä tulossa, niin tämä on erittäin hyvä paikka tässä juurikin. Sitten Viroon matkaavan tielle ihan Baltika varressa. 14.40 maksaa tämä huone. Tämä on hyvä asema ja sitten tuttuun tapaan niin on tietenkin hyvät eväät, mahdolliset eväät tuosta sitten hankittavissa. Circle K:llä on meinaan aikaisen moisekset nuo eväksekset, niin sieltä löytyy kyllä sitten kahvit ja patongit ja muut. Kannattaa rekisteröityä. Mulla on itsellä tuo latvialainen numero, millä saa alennuksia, mutta muistaakseni onnistuu kyllä ihan sitten laittaa suomalainenkin numero tuohon rekisteröitymiseen, jolloin sitten eteen vaan laittaa 00 tai sitten plussa ja sitten se 358 Suomen maakoodi. Tämä on sitten toinen Circle K Wash-video täältä Riiasta. Aikaisempi oli tuota keskustan päästä. Melko samanlainen tekniikka näissä kaikissa on, niin Suomessakin on sitten perusidea sama, vähän nuo sitä laitteet vaihtelee. Mä että täälläkin on vähän tämmöistä valosoumeininkiä. Hyvää pesumatkaa kanssani. Tosiaan niille, että miettii sitä, että miksi taas on tämmöistä balttialaista materiaalia, on se, että perheelläni on täällä sitten toinen kotivaimo, ja voi Latviassa vaikuttaa ennen. Täällä välillä meikämanne tulee autolla, ettei ihan kovuoita, vaan kerosiinia poltata, vaan mennään hybridi-mitsubiisiin. Sinne Tallinnan riita väliin. Tampereelta ihan Vattapuhkaa, niin sieltä asti se tulee valo. Suoraa lauttaa ei ole, että tamperelaisilla on se huono puoli, että on aina lähdettävä sitten kuitenkin Helsingin tai pahimmassa tapauksessa Turun kautta ulkomaille. Kun halutaan näitä kumipyöriä käyttää, ellei sitten Kiinasta hirveästi toi Tornion Haaparanta kulttuurikeskittymä tuolla sitten Lapin päässä. On ollut hieno kesä. Maailmaa tulessa. Täällä meidän leveysasteella se näkyy tietenkin tämmöisenä Intian inkkarikesänä. Nyt tänään juurikin on 30. syyskuuta ja eilen oli vielä 25-26 astetta. Hienot ilmat, ei voi sanoa samaa muusta maailmasta, mutta Suomea ja Baltian maita on kyllä hellitty sille, että tää on vielä ihan kestettävissä. Saapas näkee, mitä kenkä tekee sitten talvella.
se olisi sitten niin kuin siinä. Kiitos. Tosiaan, tilakkaa kanava. Mua harvemmin tarvii kattila, saatte katsella enemmän autopesua. Toivottavasti tykkäätte, näitä tulee lisää. Moro!